Morjesta. Tarpin viritteleminen voi olla joskus tosi turhauttavaa ja etenkin tietysti, jos ei ole hirveästi kokemusta siitä, mutta vaikka olisi kuinka sitä kokemustakin, niin joskus, jos olosuhteet on huonot, että on tosi tuulista tai sataa tai on jo pimeätä ja pitäisi yksinään viritellä se tarppi, niin se voi olla kyllä monesti hankalaa. Ja siinä on hyvä, jos on jotakin niksejä käytössä tai joku tietynlainen tyyli, niin se sujuu paljon helpommin sitten. Ja mä ajattelin, että mä voisin näyttää, minkälainen tapa ja tyyli itselleni on muodostunut tässä näiden vuosien aikana, mitä on harrastellut näitä retkeilypuuhia. Ja mä tykkään etenkin sitten tuolla pidemmillä vaelluksilla, kun siellähän leiri puretaan ja pystytetään yleensä niin kuin joka päivä, niin semmoiset niin kuin niksit on tosi tarpeen sitten, että se tarpin viritteleminen ja ylipäätään se leirin pystyttäminen ja purkaminen olisi sitten mukavampaa, eikä siihen aina tuhraantuisi hirveästi aikaa. Tämä on nyt tietysti etupäässä niin kuin riippumattoilijan näkökulmasta, mutta kyllä näitä samoja juttuja voi soveltaa mihin tahansa tarpin käyttöön. Ja ensimmäinen ja olennainen asia on tietysti se, että miten se tarppi on niin kuin pakattu, että kaikki tarvittava sit löytyy helposti sitten, kun niitä tarvitaan. Ja mulla on aina yhdessä pussissa kaikki tarvittava täällä, sekä itse tarppi että narut ja kiilat. Tää on muuten vesitiivistää pussi, että jos tarppi on märkä silloin kun se pakataan, niin vesi ei valuisi sitten muiden kamojen päälle repussa. Ja tässä on mun tarppini, tää on tällainen niin kuin rullattuna, se aukeaa tästä sitten hyvin ja mulla on nämä olennaiset narut kaikki niin kuin kiinteästi paikallaan tässä tarpissa, että se on se niin kuin suurin yksittäinen juttu tässä, että mikä helpottaa sit sitä pystyttämistä ja pakkaamista. Ja mulla on täällä kiiloja, yhteensä 8 kiilaa täällä ja sitten pitkiä lisänaruja, että jos tarpin liepeitä vaikka kiinnittää sitten niin kuin puihin, niin monesti tarvitaan pitkiä naruja. Mä laitoin riippumatonkin paikalleen, niin ei ole niin tyhjän näköinen setti sitten tässä. Ja tarppia kun mä lähden virittämään, niin mä laitan harjanarun suunnilleen leuan korkeudelle puuhun, niin sitten se tarpin harja tulee jotakuinkin oikealle korkeudelle suoraan siitä. Ja se vaatii ehkä vaan vähän hienosäätöä sitten lopuksi siinä, mutta se korkeus on niin kuin jotakuinkin oikea heti sitten. Mulla on tällaiset narulukot käytössä, ei tarvitse tehdä solmuja. Ei ole mitenkään pakolliset tietysti tällaiset, mutta varsinkin kylminä kuukausina tykkään näistä, että ei tarvitse sitten kylmillä sormilla tehdä solmuja. Harjanarun päät mulla on tällainen niputettuna. Monesti leiriä purkaessa tekisi mieli vaan sulloa kaikki semmosenaan sinne säkkiin, mutta mä kuitenkin teen aina tällaiset niput, koska on niin paljon mukavampi aloittaa sitten tällaisesta taas virittämään sitä tarppia verrattuna siihen, että se pitkä naru olisi tuolla sotkeentuneena pussissa. Siitä puun ympäri. Jos riippumatto on jo paikallaan tässä vaiheessa, niin sittenhän se riippumaton kiinnitysnaru jää tänne niin kuin väliin. Että tuolta siitä alustavasti kiinni toi naru. Sitten vaan rullataan täältä tarppia auki. Ja mulla on myös nämä niin kuin sivukiinnitysnarut sitten täällä paikallaan aina. Ja just tämän rullaamisen ansiosta ne pysyy täällä ihan järkevästi, niin kuin, ettei ne sotkeennu keskenään. Että jos toi olisi vaan mytyssä toi tarppi siellä pussissaan, niin mä luulen, että ne ei ihan noin hyvin kyllä pysyisi siellä. Täältä tuli toiset. Ja sitten jossain täällä on harjanarun toinen pää sieltä. Ja toinen pää kiinnitetään samalla tavalla sitten tänne. Tuulisella säällä tästä on ehkä eniten hyötyä tästä tyylistä, koska tässä toi pysyy niin kuin koko ajan hallinnassa toi tarppi, että silloin kun sä kiinnität toista päätä, niin sulla on vielä niin kuin rullattuna kädessä se tarppi ja sitten lähdet siitä vetämään sitä kohti toista puuta, niin se pysyy niin kuin näpeissä se tarppi, eikä tuuli pääse viemään sitä niin kuin mukanaan. Että kyllä tommoseen 3x3 metriä tarppiin ottaa kova tuuli iloisesti kiinni, että siinä voi olla hankala pitää se homma hallinnassa. Sitten ennen kuin lähdetään kiinnittämään liepeitä, niin täytyy katsoa, että se tarppi on keskellä niin kuin riippumattoon nähden, että nyt se on niin kuin enemmän tuolla päässä ja mun pitää pikkusen siirtää tarppia tänne päin, jotta se suojaa sitten samalla tavalla molempia päitä riippumatosta.
Noin, siinä olisi toi harja paikallaan. Tällainen narulukko on hyvin yksinkertainen kapistus. Siinä vaan toi naru menee tuommoisesta kiilakohdasta läpi ja se pitää sitten ton narun paikallaan, eikä muuten luista. Kesällä mä jätän aina tämän etupuolen ylös sillä lailla, että mä laitan pitkällä narulla vaan tämän kulman johonkin viereiseen puuhun kiinni ja sit on hyvät näkymät niin kuin sieltä alta ja näin, mutta tällä kun tuulet on kylmiä tietysti syksyllä ja talvella ja keväällä, niin tulee tehtyä sitten vähän suojaavampi tästä, niin nyt esimerkiksi laitan vaan kulman tästä suoraan maahan. Molemmat puolet on siis suoraan maassa sitten. Ja mulla on tällaiset lyhyet lisäkiinnitysnarut sitten, näitä on 2 per puoli tässä tarpissa ja nämä on tämmöisellä karabiinihaalla kiinni, että mun on helppo vaihtaa tämän paikkaa, jos joku toinen kohta on parempi. Ja sitten mulla on pidempiä näitä mukana, että jos tarvii saada se kiinni johonkin kauemmas. Tai talvella sitten etenkin kun maa on jäässä, ettei toi kiilaaminen onnistu, että täytyy laittaa puihin kiinni, niin silloin tarvitaan pidempiä naruja, niin mulla on niitäkin sitten valmiina mukana. Mulla on lenksut solmittuna täällä päissä valmiina, että on helppo vaan sitten laittaa kiilat tästä, vetää kireille nämä ja kiilata maahan. Toi on nyt tollainen jämäkkä peruskiinnitys vähän kylmemmille keleille tai sitten tuulisille keleille, että tarppi on 3 kohtaa kiinni per puoli 2 tommosella lyhyellä narulla ja sitten kulma suoraan maahan kiilattuna ja sama homma tuolla toisessa liepeessä ja toi on kestänyt kaikki tuulet myös tuolla Lapissa, että toi on jo aika jämäkkä kiinnitys sitten. Kesällä ei nyt ihan noin jämäkkää kyllä tule tehtyä. Mulla on toi harjanaru tuolla tarpin sisäpuolella ja se tekee tosi ryhdikkääksi tuon harjan ja tosi hyvä systeemi ja se auttaa myös tuulessa justiin sitten pitämään niin kuin homman hallinnassa ja näin. Mä alkuun vähän pelkäsin, että se naru siellä niin kuin kuluttaa sitä tarpin pinnoitetta, mutta en ole kyllä yhtään huomannut semmoista, että ne on aika sitkeitä materiaaleja kuitenkin. Sieltä tarpin alta tulee toi harjanaru, se on solmittu tuohon tarpin kulmalenksuun ja siihen samaan solmuun on liitetty sitten toi narulukko ja siitä edelleen sitten jatkuu toi päätynaru, mikä menee puun ympäri. Mulla on tämmöisiä solmuja täällä nyt vähän enemmänkin, koska mä oon alun perin laittanut tähän tarppiin vaan kulmiin narut ja mä oon lisännyt sitten jälkeenpäin niin kuin eri pätkästä ton varsinaisen harjanarun sinne väliin, että jos mä tekisin tän nyt alusta saakka, niin se olisi tietenkin yhtä narua kaikki sitten. Sitten kun mä lähden pakkaamaan tarppia, niin mä otan liepeet irti maasta ja irrotan toisen pään täältä puusta. Toinen pää saa olla edelleen siellä puussa kiinni. Sitten mä niputan ton pitkän narun täältä päästä ja lähden rullaamaan tarppia täältä. Ja mä pystyn helposti tekemään tämmöisen kireän paketin tästä nyt, kun toi toinen pää on edelleen tuo puussa kiinni. Siitä vaan sitten täällä tulee näitä kiinnitysnaruja, niin mä vaan laitan sinne rullan sisään ja ne pysyy hyvin niin kuin järjestyksessä. Siinä ettei ne mene siis solmuun keskenään, kun ne on tuolla tiiviissä rullassa. Ja tässähän parasta on se, että ei tarvitse laskea tarppia maahan, kun jos tarppi on kastunut siinä, niin sitten se kerää neulasia ja muita roskia maasta tosi paljon, niin saa sen tällä lailla niin kuin puhtaana suoraan sitten rullalle tästä. Tämmöistä juttua tällä kertaa. Eipä tuossa mitään maata mullistavaa tietenkään ollut, mutta tuommoisista aika pikkujutuista se loppujen lopuksi koostuu, että minkälaista se retkeily niin kuin on kokemuksena, että onko se mukavaa vai jotakin säätämistä ja sähläämistä vähän väliä. Tuo on tollainen tyyli, mikä itselle on tässä niin kuin muodostunut ja en sinällään tietenkään väitä, että se olisi mikään ainoa oikea tyyli. Mutta kiitoksia mielenkiinnosta ja jos on jotakin toiveita videoista, vaikka tämän tyyppisiä jotain videoita, niin laittakaa ihmeessä kommentteihin. Ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!